olemme täällä Turun Länsikeskuksen City Marketissa seuraamassa, kun kolmipäiväinen karkkihyllyn mega super hyper tyhjennys on alkamassa. Ja meillä on ensimmäinen taistelupari valmiina täällä, eli löytyy Anne Hautamäki Porista ja Linda Karpin Turusta. Hei, mä toivotan teille molemmille oikein paljon onnea. Nyt lähdetään hakemaan teille kottikärryt ja aloitetaan. Lähtee 5, 4, 3, 2, 1. Herra Jumala. Nyt kävi niin, että onneksi olkoon Linda hopeasijasta. 124 tuotetta. Karkkihyllyn tyhjennysiskun voittaja Anne. Suuret aplodit. Ja Anne, sä saat vielä 180 pussia viilareita tähän lisäksi. Ja näin on toinen päivä kaikkien aikojen mega super hyper karkkihyllyn tyhjennysiskussa alkamassa. Eilen olimme Turussa. Ja tänään olemme Ylöjärvellä City Marketissa karkkihyllyjen välissä. Mulla on täällä kilpailijat Otso Westerlund, joka on Orivedeltä, näinhän se oli kyllä, sekä Arttu Seppälä sitten Lahdesta. Minkälaiset kilpailun välit teillä on nyt toisen kanssa? No ihan hyvä. Ei mitään ihmeitä. Ei ole vielä tullut tappeluita, nyrkkitappeluita? Ei. Minkälaisella suunnitelmalla nyt lähdetään noita hyllyjä tyhjentämään? Nopeasti vaan. Mites, onko kannustusjoukkoja Arttu tänne saapunut? Joo, koko perhe on tullut. Että vaan mahdollisimman paljon niitä karkkeja kottikärryjä. Se on fiksu perhe sulla, kyllä. Mä ohjastaisin ihan samalla tavalla, mahdollisimman paljon vaan. Mites, on sulla kannustusjoukot saapunut paikalle? Juu, kummiset ja äiti. Hedelmäaattiset. Kaikki pilarit ja malakompukset on ihan hyvin. Joo, tää kuulostaa erittäin hyvältä. Eli voittaja saa itselleen vielä siis tämän kottikärrysaaliin lisäksi 180 pussia viilareita sekä myöskin hopeamitalissa saa pitää tuon karkkisaaliin. Eli ihan loistava kisa tulossa. Hei, mä toivotan teille todella paljon onnea. Eiköhän laittaa kottikärryt valmiiksi ja aloittaa kilpailu. Tyhjentää karkkihyllyä. Ja nyt hyvä yleisö, laskekaa katseli. 5, 4, 3, 2, 1 ja lähtee! Ihan vetää melkein sanattomaksi. Mistä siellä on Otso-tulos laskettu? 142 kappaletta. Artun tulos on 207 ja 2 rikkinäistä. Lasketaan ne tulokseen vielä 209. Tähän se huipentuu. 3. päivä viilareiden mega super hyper karkkihyllyn tyhjennysiskussa on alkamassa. Eilen olimme Ylöjärvellä, toissapäivänä Turussa ja tänään täällä Myyrmäessä. Tässä on hei tämän päivän kilpailijat. Täältä löytyy Kimi Kalaranta Hyvinkäältä sekä Valtteri Kyrö Vantaalta. Te olette nyt katsoneet, miltä karkkihyllyt näyttää. Valtteri, mitä karkkeja sä meinaat ensimmäisenä kerätä? Noita TV-miksejä ja tuplaa. No varmaan noin tuplat tossa. Hei, kuinka usein, Kimi, sä syöt muuten karkkia yleensäkin? Pari kertaa viikossa. Pari kertaa viikossa, se on ihan hyvä määrä. Mitäs Valtteri meinaat voittosaalilla tehdä? No, meinaan antaa siskolle ja äitille ja muille. Meinaat kysyä itse ollenkaan? Kyllä mä meinaan. Entä mulle? No, en mä nyt tiedä. Ihme nyt tiedä. Mitäs sun voittosaalille käy? Varmaan jää ne kavereiden kesken. Entäs mulle? Totta kai.
Yes. Hei, näiden kundien kaveri kantsii tänään olla. Kattokaa, siinä on Kimi Valtteri ja he keräävät tänään kottikärryllisen karkkia. 5, 4, 3, 2, 1. Mahtavaa, hei, tuokaa ne kottikärryt tänne. Mikäs täällä oli Valtterin tulos? 106, aivan loistavaa. Mikäs meillä oli Kimin tulos? 275. Se on Kimi, tiedätkö, tämän syksyn uusi ennätys.